Tilanne, että kun tässä on niin vähän tilaa, niin mä esitän tämän kohtauksen yksin. Eli tässä on lääkäri. Ja sitten on yllättäen opiskelija. Sitten on tää potilas. Saarinen. Okei, ja nyt alkaa. No kutsu sä seuraava sisään. Ai mä vai? En kai mä nyt voi. Kutsut sen nyt sisään. Voinko mä ihan varmasti? Voit. Anna mennä. Olethan sä ollut täällä jo 6 vuotta harjoittelemaan. No jos mä sitten... Mitä tuossa lukee? Seuraava. Potilas. Päivää. Mikä vaivaa? Vähän kolottaa. Minne kolottaa? Tommosia kysymyksiä. Tässä ammatissa joutuu tekemään vaikeita kysymyksiä. Oi kauhea! Ymmärrän. Mikä saas tämmönen hieman sivu. Tehdä jotain. Ei taida enää kanna. Pysy sinä nyt saastamaan itsellesi. Onko mitään tehtävissä? Voi Herran Jumala! Tulepa kiinni saastamaan, niin mennään ulos. Näkemiin. Voi vittu, se kuolee. Suuta soukemalla. Potilaalla lievä fibrilloliittinen dilemma alapäässä. Salvaa 2 kertaa viikossa ja uudelleen ensi viikolla. Eiköhän lähdetä kahville? Lähtää vaan.